Oli pyhänpäivä aatto, perjantai 3. marraskuuta. Viikonloppu vapaa Keuruun varuskunnassa alkamassa. Nuuttila oli saanut isänsä auton lainaa. Se oli komea Peugeot 504, laatupeli. Istuin eteen apumiehen paikalle. Pääsisin kotiin asti samalla kyydillä, ilman liftauksia tai linja-auton odotteluja. Taakse asettui koko penkin levyisesti 3 kaveria. Nuokuimme lämpimässä autossa. Keli oli alkutalven mukainen, mutta ei vaikuttanut erityisen hankalalta. Jossain Hankasalmen tienoilla tie nousi loivalle mäelle ja laskeutui sitten lempeästi alas. Ehkä siinä oli metsän katkaiseva peltoaukeakin. Tuntui kuin tuuli olisi pehmeästi tarttunut pösöön ja painanut sen sivuluisuun. Vauhtia oli ehkä 80-90 kilometriä tunnissa. Ei mitään hurjastelua, ei auton voimien esittelyä, ei äkkinäisiä liikkeitä. Pösö liukui vasen kylki edellä. Kuski sai oikaistua luiston, mutta korjasi vähän yli. Kuljimmekin ojanpuoleinen sivu edellä. Taas korjaus ja perä heitti uudelleen vasemmalle. Näin vastaan tulevien kaistalla valot. Enkä pelkästään keulalyhtyjä, vaan myös linjakyltit ja himmeänä palavat sisälamput. Linja-auto. Se osui pösöön takapyörän kohdalle. Törmäys heitti meidät taas uuteen sivuluisuun, lopulta ojaan ja penkalla keulan kautta ympäri. Autossa oli ihan hiljaista. Kuuma moottori vain sihisi, kun konepellin alle oli ojan sukeltaessa lentänyt lunta. Väkersin turvavyön lukon auki ja ryömin tuulilasin aukosta ulos. Lasi oli lentänyt tienposkeen ja koko auton katto oli painunut melkein muun korin myötäiseksi. Minua kusetti. Kävin lorottamassa kuusen juurelle. Linja-auton kuljettaja hölkkäsi paikalle taskulapun kanssa. Onko siellä vielä monta kiinni, kuski kyseli. Hankasalmen kolarissa olisi voinut käydä pahasti. Linja-auto osui kuitenkin sopivasti matkustamon taakse ja iso pösö kesti katolleen kääntymisen. Kuski ja takapenkin kaverit saivat väädettyä ovia sen verran auki, että pääsivät ulos. Kenellekään ei tullut naarmuakaan. Muita Keuruun lomalaisia pysähtyi tien varten ja pääsimme niiden kyydissä jatkamaan matkaa Kuopioon. Siitä liftasin kotiin. Äidille sanoin, että pieni haaveri sattui matkalla. Saunassa tukan seasta löytyy vielä tuulilasin muruja.